Tax havens do business with little or no taxation, but their big business is selling secrecy. The huge leak obtained by ICIJ opens doors to a secret world which has been in the dark until now. Taistelu veroparatiiseja vastaan on tärkeä moraalinen tehtävä. While the Finnish government has promised to be in the front line fighting against international tax evasion, the Finnish state-owned national mail company Itella has had subsidiaries in tax havens for the last 5 years, 3 in Cyprus and 1 in the British Virgin Islands. Mielestäni se nyt ei ole kovin hyvä, kun tässä veroparatiisia vastaan taistellaan maailmanlaajuisesti, ja se on nyt ykkösagendalla monessakin yhteyksissä, niin ei se hyvältä näytä. In 2008, Itella bought the Russian logistics company NCL International Corporation, registered in the British Virgin Islands, with subsidiaries in Cyprus, known for its low taxation, secret jurisdiction, and ill-famed for being used for Russian money laundering. According to documents obtained by ICIJ and the Finnish broadcasting company YLE, the deal was extremely complicated. NLC was owned by 3 Russian businessmen with companies in several other tax havens. Miksi luulet, että pääomistajiin kuuluva miljardööri Sergei Grishinin yhtiöt olivat rekisteröityneet veroparatiiseihin? Minä en ole Sergei Grishiniltä tätä kysynyt koskaan. Te ette ollenkaan sit tutkineet näiden firmojen taustoja, joita te ostitte? Kun näin isoa yrityskauppaa tehdään, niin luonnollisesti kaikki taustat tutkitaan erittäin huolellisesti, ja niin tässäkin tapauksessa sen teimme. A public court record from 2008 shows, however, that NLC was found guilty of tax fraud by Russian authorities. Itella told the investigative TV program MOT that they aim to dissolve the subsidiary in the British Virgin Islands by the end of 2013. But why hasn't Itella dissolved the company during the past 5 years? Nämä ovat erittäin monimutkaisia järjestelyjä. Pitääkö se paikkansa, että on vaikeaa purkaa tämmöisiä veroparatiiseissa olevia tytäryhtiöitä? Ei minun käsittääkseni siinä ole. Riippuu nyt tietysti, että mitä mahdollista varallisuutta siellä on, mutta käytännössä nämä on pöytälaatikkoyhtiöitä suurin osa, niin ei se ole mikään ongelma. Minne se neitsytsaarilainen yhtiö sitten siirtyy? Neitsytsaarilainen yhtiö siirtyy näiden ketjussa kyproslaisten yhtiöiden omistukseen tai sulautetaan, mikä se tekniikka sitten lopullisesti onkaan. Minkä takia Itella haluaa sitten siirtää yhdestä veroparatiisimaasta toiseen veroparatiisimaahan? Lähdemme purkamaan sitä ja muodostamaan uutta rakennetta loogisessa järjestyksessä, ja näin se pitää tehdä. 1 hour after the program was aired, the Finnish finance minister commented on the Itella case. No kyllähän se oli erittäin ikävä tieto. Ja mielestäni ei ole sopivaa, että valtionyhtiöillä on osakeyhtiöitä veroparatiiseissa. Mä ainakin pitäisin tärkeänä sitä, että valtionyhtiöt voisivat olla esimerkkeinä muulle yritystoiminnalle. Ja olen jopa iloinen siitä, että tutkiva journalismi on tämän kaltaisia paljastuksia tehnyt, koska se mielestäni lisää myöskin painetta puuttua tähän kansainväliseen ongelmaan ja sitä kautta vähitellen myöskin tuota veroparatiisit.